Jeps. Sitten jatketaan pienosmallin katsausta. Tää puhdistin pöytään ja nyt sitten katsotaan sitä tänne niin sitä kärryä. Pannisit tuosta vähän musiikkia, niin... Eiku... Tuohan se oli. Onks päällä? Kansalaiset, meidät pörjänä viskari ja siitä sit lähti. Just niin. Menas vaan. Joo, pannaan siitä vähän Arttua vetelemään. Siinä. Tässä on nyt tätä alustaa tästä Magnumista. 20 holen nämä reijät, tämmöiset erikoisvanteet. Tähän täytyy vaan ne laittaa vielä ne nupit sitten tohon, eli saadaan tuo lukittua tosta. Koristekapselit, vai mitkä nää nyt on. Sitten tuolla alumiinivärisellä tökittiin noin pultit tohon. Ja tää on sama valkoista, mitä on, tulee olemaan siinä hytissä ja tässä yleensäkin tässä rekassa. Ja sitten lime vihreällä, candy lemon green. Sen takia nämä vähän tämmöiset huokoset kumirenkat, niin nämä on vähän likaset. Nämä täytyy ottaa vielä tää kumiosa tästä irti ja puhdistaa nämä sitten. Ja täällä on sitten tehty tämmöisenä versiona tämä valkoisena tämä sisimmäinen. Noi on kromiset noi, mitkä on täällä ihan sisimmäisenä. Sillä nyt ei ole niin väliä, miten ne on kuhan on. Ja tänne kans tökin alumiinivärisellä noi pultit, jos vähän näkyy tuolta. Sitten tämä. Ja tämähän on tästä Italerin Rims and Wheels setistä, niin tässä on tää vanne sitten niinku silleen. Saa vähän paremman näköisen, kun laittaa tämmösen, että sit saa vähän niinku itse tehdyn näköisen. Sitten tähän vaan laittaa sit erilaisen ton homman, niin ei tarvii laittaa peltivanteita. Joo. Niin, tässä on sitten tää meidän itse kärryn alusta. No, toi menee tonne. Tässä on katto. Pohja. Tässä on sitten alusta. Ja sitten tähän mä laitan nämä valot toisenlaiset. Mä en laita niitä, mitkä alkuperäiset tuli tähän. Model Makersilta tämmönen Smitsin karko kuraläppä. Tässä on sitten tätä kontin pohjaa, se on taas vihreä. Niin, tätä samaa limen vihreä. Pikkasen laitoin tohon tommosta. Italerin siitä yhdestä rekkatarvitesetistä niin noi liput. Joo. Nää on sit siitä Italerin siitä vannesetistä nämä vanteet. Eli ainoastaan nämä renkaiden holkit tässä, niin ne on sarjan. Ja kun ne on kanssa samasta. Ja sitten nämä renkaat, niin nämä on sarjassa olevat. Nämäkin on maalattu valkoiseksi. Holki maalattiin tuolla limevihreällä ja sitten tökettiin vielä noi pultit tosta, niin alumiinin värisellä. Melkoinen homma kyllä, mutta kyllä se siitä. Joo. Mikä tän laittas ton? Ja sen vannesetin mukana tulee kiva tämmönen eri maiden rekisterikilpi. Täältä löytyy seiniä rempaatiin, pois musta pilkulaatoista hankattiin.
toisella kameralla. Sori, mitä tuu vähän säätää tätä. No niin. Joo, akku loppu perhana tosta isosta, niin tähän jäätiin. Elikkä sen Italeri Vannesetin mukana tulee kivat siirtokuvat. Siis me nää hollantilaiset mä oon ottanut tähän mun projektiin, tää kukka-autoprojektiin. Ja täällä on kaikkea. Tässä on niinku vetoautolle ja perävaunulle. Itävalta, Turkki, Venäjä, Slovenia. Sitten Slovakia, Saksa, Sveitsi, Tsekki, Britit, Ukraina, Suomikin löytyy, VJR256 ja VJS549, semmoisilla tunnuksilla, eli tossa on suomalaiset. Ja sitten tietysti Unkari, Ruotsi ja Norja, Belgia ja Tanska. Että kyllä siinä. Ja tässä on nämä siirtokuvat nyt sitten valmiina laitettu tähän. Tässä on nyt sitä valkoista. Se on vedetty sillä mattavalkoisella, mitä mä laitoin siihen Magnumin kylkeen. Ja sitten sillä PS1 on vedetty tää loppu. Tulee vielä saanut vähän vetää, että no onpa. Kyllähän nämä kuluu kukka-autotkin. Nämä on sarjan mukana tulleet nämä siirtokuvat ja tolleen. Että nää, kun, tähän kun lakkaa tänne, sitten saa hyvin perskele levitä. Tässä on sitten tää peräloosterin sitten, eli takaluukut sitten, tämmöstä. Pikkasen vähän lipsahteli tossa, kun mä laitoin, maalasin näitä tästä, niin sille, kyllä se siitä menee. Ja tuolle ensin vaan tästä vähän rekstelikilpiä järjestykseen, sitten jatketaan noin tän. Sitten ruvetaan laittamaan laittoja kiinni ja sitten tänne etulaidat. Tässä on sitten se peräkkäin etuseinä. Ja kylmä kone luonnollisesti. Totta kai. Toinen vaihtoehto olisi, jos ei olisi halunnut kukkatraileria tehdä, niin sitten olisi voinut laittaa sitten tämmöiset cool transportit tuohon. Mutta mä ajattelin, että kukkatraileri olisi hyvä, kunhan se tehdään, että nämä olisi muuten ollut sitten mustaa tämä. Niin mä ajattelin, että ei kyllä kukka-auton pitää olla värikkäämpi. Niin kuin olette nähnyt näitä Hollannista, kun tulee kukka-autoja, niin nehän ne on hyvinkin värikkäitä. Et sieltä pohjaa. Joo, niin näillä mennään eteenpäin ja sitten taas palataan astialle, kun on päästy eteenpäin.